Wir sind han etta ere otta binese aman religia o asiallista yskäri ja puhelimen huusin vieraan halo. Saapui vartijat pamppuineen ja taskulampuineen. Veivät miehen hampuineen, siis matkaa teen, mä hieman outoon valoon. Toki vastaan, jos kysytään, heidän takiaan. Mä jouduin siihen taloon. Siellä ollaan ja pysytään, ja lakiaan ne antaa mensaks paloon. Vaasaten omaisuudestaan, ne liehujuudestaan. Aina siis, aina uudestaan, mä mennä saan hieman outoon Aina uudestaan, hieman outoon valoon.